Tämä keskinäyttö, mitä mä oon parjannut tässä jo silloin, kun mä tämän auton hain, niin se on nyt tehnyt semmoisen kostoiskun mulle, että sieltä sammui se taustavalo kokonaan. Ei kiva. Siitä ei nyt näe oikeastaan yhtään mitään. Jollakin kai tämä tästä purkaantuu, niin se voisi katsoa, että saisiko sinne vaihdettua sitten sen jonkun polttimon. Demotaanpa tätä vielä. Pistetään tuosta virtoja päälle, niin eihän täällä näy yhtään mitään. Kameran herkkyyttä kun nostetaan riittävästi, niin vähän alkaa näkymään, että kyllä siellä kaikki data niin kuin olemassa on, mutta se ei vaan näy, kun se on ilman taustavaloa. Että tässä on tätä saumaa kiertää tuolta noin ja tossakin on niin kuin sauma tuossa päällä. Että kai tämä tästä, pitäisikö tänne vaan yrittää laittaa jotakin työkalua pikkasen tuonne väliin, jos se lähti siitä purkaantumaan sitten. Toivottavasti. Kokeillaan. No, katsotaan nyt. Jos mä koitan tänne johonkin tukkien väliin jotakin. Tuo on niinku vähän tuosta niinku jollakin lailla irrallansa ainakin. Kumpikohan tästä niinku lähtöä, tämä vai tuo? Niinku ensin. En oikein niinku kumpikaan niinku haluaisin lähteä sieltä. Entäs tämä kehys? Ei. Entäs kun näissä on tällainen joku lukitus tuolla ylhäällä. Ei vaan meinaa mitään kunnon ohjeita löytyä, niin mä lähdin lähestymään asiaa niin, että otetaan tämä radio pois ja siellä oli nämä tämmöiset reijät, mihinkä piti tunkea jotain, niin pistin tommosia kuusiokoloja, torksiavaimia pieniä, mitkä sinne mahtui avaamaan niitä lukituksia. Sen jälkeen tämä oli siis todella tiukasti täällä, mutta pikkuhiljaa mä vähän ujuttelin tätä työkalua tänne väliin, niin sain nitkuteltua sitä ja nyt se lopulta sitten tuli sieltä pois kokonaan. Ja vielä ei näy mitään ruuveja täällä, koska mä ajattelin, että pitääkö tämä saada ensin tästä pois, jotta pääsee tähän käsiksi, jos täällä on joku ruuvit täällä näin. Mutta näyttäisi, että kun täältä ottaa nämä listat pois tieltä, niin sieltä voisi sitten löytyä sen jälkeen jotakin. Niin mäpä irrottelen täältä nämä johdot tästä soittimesta. Näin. Nämä mun mielestä nousee tästä. Ehkä. No, ainakin toi yksi. Tuohon toiseen on joku jo laskus laittanut jotakin liimaa vissiin. Lujaskin vain on. Mutta täällä on nyt ristipääruuvit sitten tuolla, niin niillä taitaa tämän alaosa ainakin irrota. Tuolta tuommoiset. Olisiko tämä sitten nyt niinku tulon päällä tästä? Voisi vaikka ollakin. Jossain määrin. Yhtään en tiedä, että onko siellä jotakin vielä vastassa. Kyllä tämä tästä niinku taitaa alkaa liikahtamaan, mutta kyllä peljättää tämän listan hajoaminen aika lailla. Mä näen täällä, että tuolla on kiinnitysruuvit sitten tälle täällä alla, mutta tämä pitäisi nyt jotenkin saada tästä ehjänä pois. No niin, tämä rupesikin tulemaan tästä näin. Aikansa kun käänteli. Lähtihän se lopulta. Kyllä oli niin tiukka sähköliitin tuolla. Pikkuisen jäykkä tuo jousiosa tuossa. Niin. No nyt sitten tuolta jos irrottaa tuon. Hyvä, ettei tullut revittyä tätä tämän enempää, koska tämähän olisi voinut mennä vaikka rikki. No niin, sieltä tuli tällainen kaiutin. Tiedä tarviiko mun tuolta edes irrottaa, jos mä lampaan sen tuohon noin. Joo, hyvä. Ei tarvi. Nyt mä pääsen käsiksi tuonne ruuveihin, mitä mä oon tässä niinku tavoitellut. Ei pudoteta tuonne ilmakanaviin näitä. Niin. Sanoinko mä just jotain niiden ruuvien pudottamisesta? Mut joo, tässä on nyt tämä näyttö. Sen saa vissiin vielä irti tästä muusta hökkelistä täältä. Joo. Täältä paljastui tällainen. Missähän täällä se taustavalo piilee. Ja se tuli tällä lailla sieltä. Aina vaan paranee. Ehkä tämä pitää viedä tuonne työpöydän ääreen. Hei.
Ei mitä ihmettä nyt. Tämä rupesi toimimaan. Täältä on noita pikseleitä kyllä vähän kuollut täältä, sieltä sun täältä. Joo. Voitteko nimittäin uskomme, tilasin just tunti sitten tuollaisen uuden. Siis ihan just, tuo ei ole toiminut niinku... Silloin kun tää auto mulle tuli, niin tuo toimi. Ja sittenhän se tuossa kesken korjailujen niinku lopetti tuo valotoiminnan. Ja nyt se taas loimottaa siellä tyytyväisenä. Kyllä on eri värkki tämäkin, mutta saisin varmaan peruttua sen tilauksen, mutta kyllä mä nyt annan sen sieltä tulla. Ei se oo huonosti käytetty reilu 30 siihen, että tää nyt sitten ehkä toimii jatkuvasti ja ei oo sitten ehkä näitä pikselivirheitä tuolla. Mutta onpa jännä. Kyllä tää tiensä päässä kuitenkin on. No niin, otetaanpas nyt tämä täältä pois, vaikka se tosiaan jollakin lailla välillä aina toimiikin, niin ehkä se nyt kuitenkin olisi hyvä, että olisi semmoinen, mikä toimisi niin kuin täyspäiväisesti. Noin. Tosiaan, kyllä mä tätä aikani tuolla työpöydällä pyörittelin. Mä en nyt siitä kuvannut sen kummemmin, mutta voin näyttää tästä vähän lähempää. Vaikka tätä kuinka kääntelee ja vääntelee, niin täältä ei löydy semmoista kivaa mitään lamppua, minkä voisi vaan vaihtaa tai mitään muuta. Että semmoisella pienellä käpäilyllä en myöskään löytänyt, niin kuin, että olisi mikään kosketusongelma, että kun se joskus toimii ja joskus ei toimi. Mutta kun siinä nyt pikselivikojakin oli ja kaikkia, niin lähtekööt nyt sitten tämä. Ja nyt sitten joku ystävällinen ihminen on lähettänyt mulle taas tuolta jostakin maailmalta tällaisen uuden. Siinä tuli oikein tällainen koko hökötys mukana ja siellä on sitten näköjään maalilla merkattu näitä sillä lailla, ettei näitä saisi vissiin sitten vaihdettua niitä sisuksia tänne ja lähetettyä takaisin, mutta se Oleg tai kuka ikinä onkaan, niin kun se on roiskinut tuolla merkkausspreillä, niin se on saanut sitä tuonnekin vähän, että siitä en nyt varsinaisesti aivan niin kuin kiitoksia lähetä hänelle sitten, että vähän voisi tarkemmin katsoa, että mihinkä sitä soosaa sitä tavaraa, niin täytyy nyt katsoa, lähteekö se tuosta sitten jotenkin pois vai ei. Jos nyt vertaa sitten tätä numeroa täällä taustalla, niin se on eri. Mä justiin menisin sanoa, että mä nyt katsoin, että mä ostan kerrankin sen samalla numerolla olevan, mutta taisikin olla, että en mä ostanutkaan. Mä vissiin taas kokeilin, että jos mä ostankin vähän eri numerolla ja koitin kaivaa sen halvimman vaihtoehdon. Mä katsoin kuitenkin sieltä Opelin sieltä EPCstä, että tavallaan nyt sitten tämän, minkä mä ostin, niin sen pitäisi olla semmoinen osanumero, mikä on korvannut sitten tämän, mitä ei enää ole saatavilla tavallaan. En tiedä mitä mä sanoisin. Kohta nähdään kuinka käy. Joskus on onnistunut. Mulla on yksi onnistuminen, se öljypohja oli onnistuminen, eri numerolla se pelasi. Sitten oli se hammastanko, joka oli täydellinen epäonnistuminen, niin 3. kerta toden sanoo. Ihan laitan suoraan tämän heti tähän vaan kiinni. Niin nähdään saman tien sitten tämä lopputulema. Tai alkutulema tai joku. Ai että, sinnehän tuli heti. Kattokaa, kyllä muuten näkyy. Nyt on valoa oikein itsekin yllättyy, että sen lisäksi, että iskelmä raikaa, niin se nyt lukoo tuolla sitten, että nyt on iskelmäkanava valittuna. Tähän kulutuslukemia tuo 5,9. Jaha, mitähän nyt tapahtuu? Display safe. Tämä ei näytä ollenkaan hyvältä, eikä tälle vaan ole joku koodi sitten. Tämä näyttää taas tosi huonolta. Se piilotti kaikki lukemat tuosta ja pitääkö tämä nyt sitten koodata tähän autoon tämä typerä näyttö jollakin lailla? Sitäkö tuo nyt tarkoittaa? Pitää varmaan laittaa se vikakoodilukija tähän nyt ensiksi kiinni ja mulla on sitten joku Opelinkin joku, mikä sen softan nimi nyt olikaan, OP-komi, niin pääsiköhän sillä tänne käsiksi. Mä oon sillä sen Corsan mittariston joskus koodannut siihen autoon, kun se piti vaihtaa, kun se pätki yhteyksiä, mutta tämä oli nyt ikävä yllätys, jos ei tämä nyt meikään tähän niin kuin aivan heittämällä. Mä taidan nyt kuitenkin kasata tämän niin kuin koko systeemin tästä nyt kuntoon. Oi voi. Päästiin kuulkaas pitkästä aikaa tänne mun työpöydän ääreen nyt vähän puuhastelemaan ja tästä näyttöasiasta, niin tästähän näyttää kehkeytyvän oikein hyvinkin jännittävä seikkailu, että näin maanantai-iltanakin niin kuin en meinaa malttaa ollenkaan nyt lopettaa, kun oli pakko tulla tätä nyt vähän jatkamaan tätä tutkintaa. Ja joo, mä oon nyt selvitellyt asiaa, tietysti
puhelimen ja Googlen avustuksella tuossa jo pihalla autossa istuessa. Ja en tiedä muuten, tuo saattaa itse asiassa olla se koodi tähän ostettuun näyttöön, mikä tuohon on kirjoitettu. Se voi hyvällä sekällä olla se. Tai sitten se on jotain, voi olla muutakin, mutta se on sitten tosiaan niin, että tämä kyseinen CD30-niminen soitin, mikä tuossa Oppelissa on, sitä on kai muissakin Oppeleissa, niin siinä on tehty sellainen ikävä temppu, että nämä on niinku naitettu keskenään tämä näyttö ja sitten se soitin. Et ne on koodattu niinku kimppaan, ja jos sieltä menee irrottamaan toisen, niin sitäpä ei saakaan sitten enää muualle linkitettyä. Ilmeisesti ei juuri millään, tai ainakin tosi vaikeaa. Se pitäisi niin kuin ensin koodata irti siellä autossa niin kuin vissiinkin ja sitten vasta niin kuin siirtää muualle ja koodata sitten siihen uuteen autoon. No, se ei kuulosta kovin hyvältä. En ole nyt ihan varma, pystyykö sitä ylipäänsä niin kuin ollenkaan resetoimaan sitten siihen tilaan, että mä pystyisin tämän uuden sitten tuohon kyseiseen soittimeen liittämään. Mulla on täällä olemassa, kaivelin tuolta, niin tämmönen Carproc-niminen vempeles ja hirvittävän määrä kaikkia liittimiä tähän. Tämä on se, millä mä sain muistaakseni nollattua sen mittariston siihen korsaan, siihen C-korsaan. Siitä löytyy kanavalta videotakin, kun mä oon sitten tehnyt tosi vanha video, varmaan laadullisesti aivan kauhia, mutta voit katsoa, jos huvittaa. Tätä siinä muistaakseni käytettiin ja sitten sen jälkeen OP-komilla mä sain yhdistettyä sitten sen sinne autoon, kun se oli ensin tällä kai niin kuin nollattu. Vai pitiköhän se mittari ostaa niin, että se oli jo valmiiksi nollattu ja en muista yhtään. Eikä mua pätkääkään huvittaisi opetella, koska mä tiedän, että mulla menee niinku työpäivän tunnit vähintään, kun mä rupean nyt taas niinku perehtymään tähän aiheeseen, niin mä oon koittanut keksiä vaihtoehtoisia tapoja saada tämä homma toimimaan. Keksin heti ainakin 2 tuossa, kun netissä surffailin. Toisen keksin ihan itse ja toisen löysin sieltä muuten vaan. Tai no, niin. Eli täällähän tämän voisi tästä avata niin kuin tarkemmin, jotta päästäisiin tuonne väliin katselemaan sitä piirilevyä niin kuin tuolta toiseltakin puolelta. Siellä pitäisi olla semmoinen EEPROM-siru, mihin on kirjattu sitten sisälle ne tiedot, mitkä sitten tosiaan yksilöi tämän vempeleen ja linkittää sen johonkin muualle. Löytyy jotain ohjeita, miten sieltä saa luettua niin kuin sen, dumpattua sen datan sieltä pihalle ja kaivettua sieltä sitten sen niin kuin koodin ja siitä edettyy sitten ehkä johonkin suuntaan. Mutta myöskin mun mielestä miksei voisi tehdä niin, että kolvaa sen irti sieltä ja vaihtaa sen koko sirun tuohon toiseen. Mutta nyt tullaan sitten siihen, että kun nämä ei ollut ihan tarkalleen samalla osanumerolla, niin pitäisi ainakin molemmista katsoa tarkasti, että sitten oikeasti olisi se sama siru, mikä siirretään, ettei tule sitten siinä ongelmaa, että menee niin kuin vaan turhaa rikki molemmat näistä. Niin en mä haluaisi siihen lähteä, mutta se, mitä en nähnyt, että olisi missään niin kuin käsitelty, en mä koko nettiä toki kääntänyt ympäri, mutta on se, että eihän mulla tässä niin kuin rikki ole mitään muuta kuin tämä näyttö mun mielestä. Että jos tämän näytön saisi siirrettyä vaan niin kuin tuosta uudesta tähän vanhaan ja kaikki muu pidetään ennallaan, niin eikö se voisi toimia silloin? Mun mielestä voisi. Toki taas tullaan siihen, että kun ei ole täysin sama osanumero, niin onko se näyttö nyt sitten varmasti sama, mutta katsotaan. Mun mielestä, kun mä tätä tutkin, niin tämän pystyisi tästä kyllä irrottamaan. Siellä on nämä fyysiset kiinnikkeet. Sitten täältä lähtee, se on tuolta kolvattu tuolla lailla, ja sitten menee johdot tänne taakse. Ja siellä on ihan vaan liitin täällä näin. Ja sitten on nämä lattakaapelit, jotka tuosta pitäisi kanssa saada irti. Niin silloinhan toi näyttö varmaan lähtee tuosta, ja eikö silloin voisi tuosta vaan sitten niin kuin swapata ne keskenään, niin sitä mä haluaisin nyt kokeilla. Se on mun mielestä niin kuin ainut semmoinen niin kuin nopea tapa, millä mä voisin saada jonkun järkevän lopputuloksen, koska mun mielestä se on se valo, mikä on rikki tässä vanhassa, niin se on mun mielestä kiinni tässä niin kuin näyttöyksikössä. Se ei tule tuolta mistään kauempaa, käsittääkseni ehkä. Mutta tehdäänpäs nyt niin, että tuutte tänne lähemmäs ja ruvetaan vähän vertailemaan ja purkamaan ja siirtelemään, jos kaikki näyttää hyvältä. No niin, otetaan tämä nyt tästä ensin käsittelyyn, tämä vanha, ja mulla ei ole tätä kamerasetapia nyt vielä päivitetty tähän työpöytähommaan niin kuin tämän uuden kameran kanssa semmoiseksi kuin mä haluaisin, mutta katsotaan se sitten jossain kohtaa, kun aikaa on, niin nyt kuitenkin ekaksi vaan vertaillaan, että onko tässä niin kuin edes mitään mahdollisuutta niin kuin saada tätä hommaa toimimaan. Näin. Kohta mä en enää erota, että kumpi näistä on sitten kumpi. Näitä lattakaapelia vertaan tässä näitä, ainakin tää liitin niin kuin yhtäkkiä näyttää saman verran lähtöjä siellä niin kuin on. Täällähän on sitten eroa, että täällä on nämä konkat sun muut on ihan eri lailla järjestelty sitten tässä toisessa. Mutta toi liitin nyt on sama tietysti ja tuolla on toi virta
ilmeisesti sille näytölle tuolla. Ja en mä näe vielä mitään syytä, miksi mä en voisi lähteä etenemään. Kun katsoo näitä isompia siruja täällä, niin kyllähän nämä aika samannäköiset on pääosin. Mutta joo, se tuolla osastolla on vähän eroa. Ja eikä se tietysti näin niin kuin tällä lailla vaan katsomalla selviä. Täällähän voi mennä ihan pieniä semmoisia eroja, mitä mä en nyt tästä yhtäkkiä näe. Mutta nyt sitten tämä otetaan täältä. Sehän tulee sieltä melkein kuin itsellänsä. Tässä on nyt se uusi näyttö. Katsotaan nyt vielä tätäkin puolta tästä näin, että tässä on vähän jotain eroja, kun katson nyt näitä kohtia tässä ja tuollakin jotakin Captain Tapea tai jotakin tuolla välissä, mitä tuossa toisessa, mutta ei se nyt mitään merkkaa sinänsä. Tuolla on samat numerot, mutta se varmaan liittyy vaan tähän niin kuin muovikoteloon. Tuolla ikävästi ei ollut ihan samat numerot näissä lapuissa sitten. Mutta onko tuossa kuitenkin osa? On siellä tuo LPH 8983-2. Se on sama, mutta sitten tuolla on vähän jotakin pikkuisen erikin tekstiä. Kai se on se rohkea rokansyömenetelmä, mikä tässä nyt sitten otetaan käyttöön, niin otetaan tämä vanha tästä ja otetaan sieltä ensimmäisenä tuo, minkä mä oletan olevan niin kuin virtaliitin, niin tuolta ylös. Minkälainen lukitus siinä? Miten tämmöinen heti tuntuu näin hankalalta jotenkin. Nyt se lähti. Vähän rikoinkin tuosta liitintä, mutta se ei nyt suuremmin haittaa. Ja sitten tosiaan se menee tuolta noin. Siinä ei ole sen ihmeempää. Sitten nämä lattakaapelit, niin nämä mustat nipsut tuosta, niin ne pitäisi lähteä siitä vetämällä. Noin. Yes. Toistaiseksi hyvä. Aukes. Ja sekin tuli sieltä ihan kiltisti. Ja sitten olisi vielä tämä. Nyt vielä koitetaan pitää nämä niin kuin oikein päin. Ei tätä nyt oikein väärinpäin saa ehkä laitettua, kun tuo johto menee tuolta noin, mutta ollaan silti vähän puolitarkkana. Nuo tuolla ainakin on semmoista, mikä niin kuin pitää tämän täällä lukossa. Siinähän se todellakin on. No itse asiassa nyt kun mä vielä tätä asiaa tässä tarkkailen, siirretään nyt tuonne sivummalle, niin onkohan se kuitenkin tämä, mistä tulee sitten sitä valoa, mutta ei, hetkinen. Tää näyttää kuitenkin, tässä on tällainen jännä. Onko tuolla kuitenkin joku lamppu, mikä sitten, tässä on tämmöinen ihme rasteripinta, että tämäkö täällä syttyy sitten. Eihän tämä ole yhteydessä niin kuin mihinkään. Se vaan oli tuossa. Reflektor. Niin tuolla lukee. Joo, se on heijastin. Eli mistä se valo sitten tulee? Tuliko se kuitenkin näytön? En kyllä tiedä, mutta tuolla. Tuolla ylhäällähän on ledejä. Voi vitsi. Nyt ne löytyi. Mutta toi on siis huono asia, koska jos ne on tuolla, niin sitten se ei ole välttämättä se pelkkä näyttö tässä nyt se ongelma. No, kun tähän asti on päästy, niin nyt jatketaan vielä ja katsotaan ainakin, että toimiiko tämä mun teoria, että tämä onnistuisi tällä lailla tämä näytönvaihto. Tämä olikin aika veikeä. Tosiaan se johdetaan niin kuin tuolta se valo ja sitten se tulee niin kuin koko tälle alueelle täältä. No, ei kai siinä. Jätetään tuo odottamaan uutta näyttöä tuohon ja irrotetaan se tästä toisesta nyt sitten kokeeksi. Onkohan tämä yhtä hankala? Ei, lähti vähän helpommin tämä. Liitin tuolta. Ja siinähän se. Ja viedään se nyt heti tänne toiselle sitten ennen kuin jotakin sekaannuksia syntyy. Sinne hampaat kiinni. Noin. Jep. Ja sitten kytketään nämä. Vähän tällä crowista, ei edes mitään käytetä pinsettiä eikä mitään. Tämä on muuten yksi, en tiedä, olisiko tätä pitänyt vähän, joku fiksumpi, jos voinut vähän putsata, mutta ei edes kyllä näy mitään. Ihan hyvän näköiset nuo kontaktit. Siinähän ne on vähän puhdistunut, kun sitä on liikuteltu, eikö niin? Tästä tulee mieleen E39 niin sen infonäytön värkkäilyt. Siinähän oli myös semmoinen oma projektinsa. Tietää. Noin. Sitten olisi vielä tuo virtajohto tosta noin. Noin. Sitten voi oikein laittaa sen johdon vielä tuonne
kanavaan paikalleen. Enempää ei mun mielestä kannata tehdä tässä kohtaa, vaan nyt sitten mennä heti testaamaan. No niin, se on nyt siellä tuolalla rumasti, mutta liitin on tuolla takana kiinni ja se on nyt lähinnä se, mikä on oleellista tässä. Niin nyt sitten tökätään tuonne vähän virtaa. No aika hyvältä näyttää toistaiseksi. Nyt rupesi taas näkymään iskelmät. Odotetaan, että vieläkö tulee se save-teksti tuohon. Ei pitäisi tulla. Voisikohan jopa kuulkaa olla niin, että me tällä pärjättäisiin. Mutta se tietysti vaatii sitä, että oikeasti tuo valo toimii tuossa edelleen. Että jos se oli vaikka noissa, ei se voi kyllä olla se mitenkään noissa lattakaapeleissa, koska eihän se sitä pitkin tuonne se ledien virta niin kuin mee, että ehkä se voisi enemmän olla sitten toi niin kuin liitin, mikä tuonne taakse laitetaan, että jos se on siinä se vika tai jossakin tuolla johdotuksissa tai muuta, mutta se on nyt toistaiseksi ainakin arvotus, mutta joo, sielläpä tuo nyt joka tapauksessa on ja ei ole tullut sitä tekstiherjaa siitä koodihommasta, sitä save-tekstiä tuohon, niin mä luulen, että mä nyt putsaan tuosta pölyt ja kasaan tämän tänne nyt kuitenkin kuntoon ja jos nyt sitten jotakin ongelmia tulee, niin palataan niihin sitten myöhemmin, mutta toivotaan, että se nyt pelaa. No joo, siellä tuo nyt on sitten, mutta huomasin myöskin aika semmoisen jännän ominaisuuden tästä. Kattokaas. Jos mä laitan puhaltimeen vähän lisää poweria, tuo sammuu. Pannaan pienemmälle. Ja nyt se ei syttynyt. Aiemmin se syttyi, kun pisti pienemmälle tuon. Sitten vaan, okei, kun mä käännän tosta. Jotenkin se nyt niinku, tosta kun laittaa heti, niin se katoo. Liittyykö tää nyt johonkin virtajuttuihin sitten, että jos mä en tee mitään, niin se pysyy siinä ja tuo radiokamme päälle. Pitääkö ovi olla kiinni? Ei vaikutusta. Onpas mielenkiintoinen. Se voi kyllä olla, että tää on vaan virta vähissä. Koska nyt toi valot kun sammu, auton valot siis sammu, niin nyt mä sain tuon radion päälle. Tuo pelaa. Nyt se sietää tätä puhallustakin. Ehkä se on vaan siitä, että tuo akku on vähän huono ja ajovalot oli äsken päällä. Joopa joo, eiköhän me kaikki arvattu kuinka tämän näytön kanssa tulee käymään. Nimittäin näin. Sieltä virtaa. Siinä on meidän hieno näyttö. Kyllähän siellä tiedot näkyy, mutta on niin pimiä, että no tällaisella pilvisellä sateisella kelillä jollakin lailla tuon näkee, mutta eihän tuosta nyt sitten niin kuin aurinkoisella kelillä tai pimiällä näe yhtikäs mitään. Mä taidan nyt saman tien nypätä tuon tuosta pois ja mulla on sitten seuraava ajatus, mitä sille tehdään. No niin, tänne mä taas tämän kanssa päädyin. Kokonaisen vuorokauden siinä tosiaan ne valot paloi tässä ja mun seuraava teoria nyt olisi semmonen, että kun siinä kerran oli se ilmiö, että kun laittoi sen puhaltimen kovemmalle ja ehkä valotkin vaikutti siihen, niin että silloin tämä niin kuin sammui siinä, kun testailtiin aiemmin. Että voisiko olla niin, että täällä on nyt joku juotos, on joku kylmäjuotos tai joku lohjennut juotos, että se silloin kun tulee hyvin virtaa ja jännite on korkealla, niin se just niin kuin saa sen näytön palamaan, mutta sitten kun me kuormitetaan sitä autojärjestelmää enemmän, niin sitten se jännite droppaa sen verran, että se ei enää sitten jaksanutkaan kantaa se joku juotos täällä, niin että se on joku ihan semmoinen hius linkki, mikä siellä yhdisti ja se ei nyt sitten enää niin kuin jaksanut. En tiedä, taas voi olla aivan väärin, mutta mä koitan nyt kuitenkin ainakin tämän liittimen juotokset mennä kolvilla läpi. Varmaan sitten, no tämän mikä vie varmaan sitä, tai mä kuvittelen, että tää on ehkä se valo sinne. Ei kun itse asiassa ei ole, koska se valohan on, se ei ollut tässä näytössä mitenkään kiinni. Joo, otetaan toi koko näyttö tuosta pois ja sitten mä käyn täältä piirilevyltä semmosia isompia juotoksia läpi, mitä nyt pystyy, ettei mä noita pieniä pintaliitoskomponentteja menillä oikein mitään saa tehtyä. Ja varsinkaan nyt tällaisia niin kuin prosessoria, mitä tuolla on tai mikä tuo on, mutta niin joo, semmoista.
No niin, nämä nyt tuli tosiaan käytyä tuosta läpi ja vähän jotenkin muitakin noita isompia juotoksia täällä. Mutta täällähän nämä ledit niin kuin on, mitkä valaisee sen näytön. Siellä oli tosiaan tämä heijastinsysteemi, mikä kautta se valo sieltä sitten leviää. Niin koitin tässä nyt vain katsella, että mistähän tänne sitten se virta tulee, niin jos se nyt aivan väärässä on, niin mun mielestä niin kuin tossa näyttää, että se tulisi niin kuin täältä jostain. Tuolla on sitten jotakin, mitähän lievastuksia nuo on tai jotakin, niin jotakin täältä suunnalta sitä mun mielestä niin kuin tulisi ja sitten tuostakin jotakin liikkuu tänne, mutta kovin menee pieneksi tämä tavara, että mä en tiedä onko täällä sitten jotakin, että näilläkö sitten sitä virtaa ja jännitettä sopivaksi säädetään vai mitähän näiden tarkoitusta täällä on, tuokin tosi pieni, en tiedä mikä tuo on, mutta en mä oikein tiedä onko mulla täällä nyt hirveästi mitä mä pystyisin tekemään tuolle ja sitten taas tuolla toisella puolella niin en mä nyt täältä oikein saa kans kiinni, että johonkin tähän alueellehan se nyt sitten siellä toisella puolella meni, mutta en mä kyllä oikein tiedä. Mitä tästä pitäisi ymmärtää, mulle ei nyt riitä aivan osaaminen tähän hommaan, mutta lähinnä olisi ollut kiva, jos mä saisin kiinni, että niin kuin jos sillä on oma tulo täällä sillä taustavalon virralla täällä liittimessä, niin sitä voisi sitten vähän tutkia, että tuleeko siihen mitään. Jos autosta löytäisi ne kytkentäkaaviot, niin sieltäkin voisi katsoa, että mihinkä pinniin se tulee, jos sille ylipäänsä tulee oma. Että voihan se olla, että se ottaa vaan täältä tämän lankun sitten muusta virran syötöstä hyvinkin sille ledipuolelle sitten vaan se virran, niin se ei sitten auta kauheasti. Että sitten se on täällä jossakin. Tämä sisuksissa se ongelma, mutta enpä nyt tiedä sitten. Mä nyt katson, jos mä tästä jotakin vielä saan vähän korvailtua ja sitten putsailen tämän ja sitten testataan. No joo, siinä alkaisi aika nopeaa kyllä käymään selväksi, että niin kuin ilman jonkinmoista ohjelmaveivausta tämä ei tule tämä homma kyllä onnistumaan tämän näytön ja soittimen osalta. Ja mä yritin nyt sitten tutkia, että mikähän tässä voisi olla se ongelma ja jostainhan mä tarvin siis niin kuin ainakin sen auton, sen koodin, että se tarvitaan joka tapauksessa, että mikä sen vanhan näytön ja soittimen sisällä on se koodi, jotta mä voisin sitten ehkä saada muutettua sen. Ja jollakin lailla mä nyt sitten sain tuolta netistä kaiveltua, että okei, että tietyllä OP-comin versiolla se voisi ehkä toimia. No, mullahan sitä Vaux-comia, OP-comia löytyi joku pari versiota varmaan tuolta joltakin läppäriltä itseltä ja sitten oli se siihen sopiva se OPD-mötikkä, mikä sitten pannaan läppäriin kiinni ja kokeilin niillä ja lopulta kyllä mä pääsinkin sinne sisälle sinne autoon sitten, mutta niissä versioissa ei ollut niinku sitä mahdollisuutta, että olisi saanut luettua saatika muutettua niitä koodeja sitten sieltä. Että se ilmeisesti pitäisi olla niinku se oikea firmisversio niinku siinä itse sinne pulikassa ja sitten vielä tietysti siihen sopiva softaversio sitten käytössä niinku siellä läppärissä. Ja ne ei nyt täsmännyt siinä sitten. Ja no sitten mä kaivelin tuolta mun oikein vanhoja videoita ja siellä oli se C-korsan värkkäys ja mä sain sieltä tutkittua, että mähän on joskus tätä samantyyppistä juttua tehnyt niin, että kun mulla on tämmöinen CarProgin ohjelmointityökalu ollut, niin mä oon tällä onnistunut sitä korsasta niin kuin ekulta kaivamaan sen turvakoodin sieltä esiin. Niin otinpa nyt sitten tämänkin käsittelyyn ja tökkäsin tonne sitten antaraan kiinni ja olevinaan mun mielestä tein kaiken ihan oikein, mutta mä kokeilin niitä kaikkia niin kuin ekuja, mitä tämän sisältä löytyi, kun mä en oikein nyt varma, että mikä Siemens tai mikä siinä mahtokaan nyt sitten lopulta olla, vai Bosch vai mikä se oli, niin mä kävin ne kaikki läpi, mutta mikään ei suostunut yhdistämään niin kuin siihen autoon, että varmaan tuossa antarassa nyt on sitten semmoinen, mitä tämä CarProgin systeemi, mikä mulla on, niin ei sitten tukenut, ja en saanut tällä kyllä kaivettua sieltä sitten yhtään mitään. Sen jälkeen mä tein sitten niin, että mä tilasin siitä OP-comista semmoisen version, mihinkä saa sitten varmuudella ainakin ajettua eri firmiksiä sisälle ja sillä sitten voisi ehkä saada sen version, millä se sitten niin kuin onnistuu se sekä niin kuin lukeminen että sitten jopa ehkä sen muuttaminen sitten toiseksi, niin sitten mä voisin muuttaa siihen uuteen toimivaan näyttöön sitten sen saman, mikä siinä autossa on siellä soittimessa, eli luen sieltä ensin sen oikean sieltä autosta ja sitten saisin muutettua sen siihen uuteen näyttöön sitten ehkä oikeaksi. Mutta tähän tilanteeseen nyt sitten tämä homma tässä kohtaa jäi, nimittäin mä jäin odottelemaan sitä OP-comin mötikkää uutta ja sitten sen jälkeen tapahtuikin jo asioita ja sitten tämä ei enää olekaan edennyt tämä homma ja oikeastaan tämä liittyy nyt siihen, että seuraava video tulee olemaan tällä tietoa nyt sitten viimeinen Opel Antara-video,
Eli jos kiinnostaa tämä niin kuin lopputulema ja sitten se kustannukset, eli mitä tähän korjaamiseen on mennyt rahoon, niin ne olisi sitten siinä seuraavassa videossa, joka tulee nyt sitten ensi sunnuntaina todennäköisesti. Niin ehkäpä tapaamme siellä ja sitten saadaan jonkinlainen päätös ehkä tälle asialle. Niin ei muuta kuin morjes.